kerrot sä niinku usein vaikka sun somessa, että mitä sulle kuuluu tai silleen vai? Kyllä mä oon niinku, siis mä kerron silleen niinku hyvin pintapuolisesti. Mulla on vähän niinku somen kanssa tällä hetkellä semmonen, vähän semmonen viharakkaussuhde meinaa. Mä oon kattonut TikTokista, kun jotkut... Oli yllättävän haastavaa siis miettiä, että okei, mistä se ihmisistä löytyisi jotakin tietoa. Musta se oli ihan hauskaa, silleen mä tykkään tutkiskella ihmisiä, että minkälaisia eri ihmiset on ja että mitä ne haluaa näyttää julkisuuteen ja mitä ne ei halua. Joten musta se oli tosi tosi kiinnostavaa ja myös aika jännittävää. Alright, nyt on aika alkaa stalkkaa. Konstaapeli Danielia. Konstaapeli Daniel on ehkä kaikista tunnetuin just siitä, että se niinku on poliisi. Obviously, koska se on siinä nimessä. Täällä on tosi paljon täällä IG:ssä niinku kaikkea tietotietoa, mutta kyllähän selkeästi aika paljon niinku jakaa elämästään. Siis hän tekee tosi paljon somea. Mä niinku ite en oo hirveästi tehnyt somea enää. Joten musta nyt se tulee vaikeuttaa konstaapeli Danielin työtä. Eikö siis Daniel ole ollut itse asiassa Summerilla joskus myös? Mitkä kolme tavaraa varisi ottaisi mukaan autiolle saarelle? Radiopuhelin. Koska poliisit käyttää radiopuhelimia. Vissiin seurustelee jonkun kanssa. Voisi sanoa ehkä jopa tämmönen niinku pieni taiteilijasielu. Mutta aika tuoreita kuvia kyllä Instagramissa, että mikäköhän siihen mahtaa olla syynä. Oho, on se nyt jo siinä pääosassa. Huijarisyndrooma, se on mullakin aika harmillisen yleinen. Ihan meikäläinen kyllä jaksaisi päivittää nää ahkerasti sosiaalista mediaa. Hatuun nostat siitä, mitkä kolme tavaraa Pariisi ottaisi mukaan autiolle saarelle? No sanotaan, että puhelin, kynä ja paperia. Koska ilmeisesti käsikirjoittaa jotakin, niin siinä olisi jotenkin tekemistä kanssa. Ja kyllä se olisi varmaan, no ei kyllä joo, mussukka ei mene kyllä tavarasta, joten sitä nyt ei varmaan voi tässä yhteydessä ottaa mukaan. Joo, ja näyttää olevan aika monessa kuvassa ja videossa jonkinnäköinen juoma. Kädessä. En tiedä, onko mitä vaapukkamehua, mutta sanotaan, että jokin hyvä juoma lähtis myös mukaan. Ja Annillahan oli tuossa klipissä käydyn pieni moka, eli hän sanoi yhden eikä kolme asiaa, mitkä vois ottaa mukaan autiolle saarelle. Mä tiedän, tää on vähän paha spotti, mutta tulisiko sul mieleen joku toinen asia, jonka vois ottaa mukaan? Todellakin. Ainakin trangia, koska vaikutut järkevältä. Ja virkamerkki, koska ei poliisit mene minnekään ilman sitä. No radiopuhelimella, et niissä siis kantamat on ehkä semmoista paria kilometriä. No okei, on se ehkä vähän enemmän, mutta tommosella perinteisellä radiopuhelimella, niin sillä autiolla saarella hirveesti menee. Mä en tiedä, mitä me virkamerkillä tekisin siellä autiolla saarella, kun ei sillä ole ketään, kelle näyttää sitä virkamerkkiä, mutta voit ainakin pyöritellä unelmoidet sitä arjesta Tampereen. Voit harjoitella semmosia siistejä. Niin. Juu. Niin. Seis. Tai sanon seis. Mutta ei, trangia. Kyllä se olisi varmaan hyvä. Kivempi syö kypsennettyä puunkuorta kuin kuiva. Jep. Mitä sä sanoit tuossa pätkässä, mikä mulla iski korvaa? Ei kun niin hauska, kun meikäläinen katsoi noita sun somea ja katsoi, että aika paljon päivittelee, miten se nostettiin. Että se loppujen lopuksi hirveästi päivittelekään sinne. Yep. Samaan sä sanoit musta, että mä päivittelen aika paljon, mutta siis Instagram on mulla vähän semmonen niinku pakkopulla, että sinne pitää yrittää keksiä jotakin, mutta kun mä en oikein tiedä, että mitä mä sinne laittaisin. Okei, nyt mä ymmärrän. Mentiin vähän niinku ristään, kumpikin luultiin jotakin, mikä ei ole välttämättä täysin totta ainakaan. Jep, ja nyt heti saadaan hyvä esimerkki siitä, miten helposti voi tulla tämmösiä vääristyneitä mielikuvia. Joo, ja siis sehän siis toki oli meikäläisen niinku työtili. Että eihän siellä niinku tavallaan enemmän siellä niinku hirveesti kerro sille niinku omasta elämästä. Sulla taas sit oli hyvinkin paljon niinku siellä niinku tavallaan elämästä sisältöä, mistä sit oli kans helppo noita niinku kolme autiolla saarella otettavaa tavaraa päätellä. Niin, toi on kyllä kiinnostava, että niinku, koska mä silleen ajattelen Instagramista, että mä haluan pitää sen tosi niinku mun omana. Että mä en halua tuoda sinne mitään kaupallisia yhteistöitä, enkä mitään, vaan koska mä oon aina niinku ajatellut, että se on tavallaan itseilmaisua. Sen takia varmaan meidän niinku noi profiilit on aika erilaisia, kun sä sanoit, että se on sun työtili. Nyt mä ymmärrän, miksi sä puhut siellä niinku sitä poliisiasiaa ja niitä juttuja, mitä sä teet. Mutta tuo huijarisyndrooma kanssa oli aika... Se on varmaan itse kullakin ja tavallaan niinku tuo
sosiaalinen media, sehän niin kuin vääristää sitä tietyssä mielessä, koska jokainen luo sosiaaliseen mediaan sitä niin kuin kiiltokuvaa siitä omasta elämästä, omasta arjesta. Ei nyt ole kiiltokuvaa, mutta harva niin kuin laittaa sinne, että onpa ollut väsyttävät puolitoista viikkoa, että en ole mitään muuta tehnyt kuin töitä, että eipä siinä niin kuin tällaista sisältöä harva tuskin laittaa, että kaikki laittaa sitä just taiteellista sisältöä tai sitä hienoa sisältöä tai vastaavaa. Mm. Että siinä saa semmoisen niin kuin kuvan, että niin kuin tällä menee ihmisellä vähän ehkä eri tavalla tai erilainen kuin mitä sitten todellisuudessa ehkä välttämättä on. Niinpä, toi on tosi totta, toi on tosi totta. Ja mä niin kuin en ihan hirveästi mieti ehkä tarpeeksi niin kuin tavallaan sitä, että annaks mä ihan valheellista kuvaa itsestäni. Mutta sitten myös mä ajattelen, että mä toivoisin, että mun katsojat olis niin kuin tarpeeksi fiksuja. että ne ajattelis, että tässä ei välttii oo ihan kaikki mun elämästä. Kerrot sä niinku usein vaikka sun somessa, että mitä sulle kuuluu tai silleen vai? Kyllä mä oon niinku, siis mä kerron silleen niinku hyvin pintapuolisesti tavallaan. Että niinku miten mulla menee, mitä mulle kuuluu, joo kerran silloin tälle. Mulla on vähän niinku somen kanssa tällä hetkellä semmonen, vähän semmonen viharakkaussuhde meinaa. Mä oon kattonut TikTokista, kun jotkut avautuu niinku omasta niinku, en mä tiedä, masennuksesta ja omista tämmöistä oikeasti henkilökohtaisista asioista siellä. Ja sitten mä vaan mietin, että niin kun, miksi ihmiset kertoo noin niin kun, henkilökohtaisia asioita sosiaaliseen mediaan. Mä en oikein niin kun, ymmärrä ehkä sosiaalista mediaa tällä hetkellä. Että miksi sinne kerrotaan niin kun, tosi henkilökohtaisia asioita. Sen takia mä en itsekään kerro, koska mulla on niin kun, läheisiä ihmisiä, kelle mä voin sitten kertoa meikäläiselle niin kun, niitä niin kun, tärkeitä asioita. Että miksi mä kerron sitten niin kun, sosiaalisessa mediassa. Niin kun, kelle mä kerron sosiaalisessa mediassa. Niin se ehkä on se iso kysymys, mikä mulla on tällä hetkellä päässä. Toi on kyllä tosi valid kysymys mun mielestä. Ja sillä varmaan voi olla tosi monia syitä, että miksi joku niin kun, jakaa henkilökohtaisia juttuja, ehkä ne haluaa niinku jotain validaatiota tai ehkä ne niinku, ehkä kaikille ei ole sit sellaista ihmistä tai sitten ehkä ne yrittää normalisoida jotain tai sitten en tiedä, kaikki tyylillään. Mutta sä sanoit, että sä haluat pitää sun somen niinku yksityisenä, niin miksi on sitten tai henkilökohtaisena, niin miksi sä pidät sitten sun tilin avoimena? Ei ehkä silleen niinku yksityisenä, vaan enemmän silleen niinku, että mun työ ei vaikuttaisi siihen, mitä mä julkaisen, vaan että mä voisin pitää sen niinku oman näköisenä. Kotoisin kuin TikTok, jota mä teen duunin takia oikeastaan. Mä en tykkää hirveästi TikTokista, mä nyt uskallan sen täällä sanoa. Se on niinku yksi mun duuni, ja en mä niinku vihaa tehdä niitä videoita, mutta mä oon kyllä sanonut tän ennenkin somessa, että ei se ole ihan täysin mun tyyliä. Pitää niinku tuolla arjessa muistaa, että some on vaan some, ja ihmiset on oikeasti hyvin näköisesti hyvin erilaisia kuin somessa. Jep, just näin.